Daily Finnish. Opi arjen suomea joka päivä. Niina, kello on jo todella paljon. Ehdinkö minä varmasti lennolle? Me olemme melkein perillä. Lentokenttä on tuolla edessä. Mutta kyllä, me olemme aika myöhässä. Tiedän. Pakkasin laukun vasta tänä aamuna. En löytänyt passiani heti asunnosta. Voi Petro. Lentokentällä on aina kiire. Minä en voi edes jäädä parkkiin sisälle pitkäksi aikaa. Miksi et? Eikö sinulla ole aikaa tulla sisälle terminaaliin? Pysäköinti maksaa liikaa. Pikaparkki on todella kallis Suomessa. Voin vain jättää sinut ulko-oven eteen. Okei. Ymmärrän. Se on minulle uusi asia. Kotimaassani lentokentällä voi usein odottaa vähän aikaa ilmaiseksi. Täällä se on kallista. Sinun täytyy ottaa laukku ja juosta suoraan sisälle lähtöselvitykseen. Minulla on todella iso laukku ja tämä reppu. Toivottavasti iso laukku ei paina liikaa. Punnitsitko sinä sen laukun kotona? Minulla ei ole vaakaa kotona. Vaaka tarkoittaa laitetta, jolla mitataan paino, eikö niin? Kyllä, juuri niin. Vaaka mittaa kilot. Jos laukku on liian painava, joudut maksamaan paljon ylimääräistä. Voi ei, en tiennyt sitä. Mitä minä sitten teen, jos se on ylipainoinen? Voit ehkä ottaa sieltä tavaroita pois ja laittaa reppuun. Tai yrittää antaa liikoja tavaroita minulle. Kiitos, Niina. Olet todella hyvä ystävä. Olen nyt todella hermostunut. Eipä kestä. Mutta nyt olemme perillä. Ota tavarat ulos nopeasti. Selvä. Nähdään kohta. Jos minun täytyy antaa sinulle kenkiäni. Pidä kiirettä! Minä odotan autossa tässä oven edessä 5 minuuttia. Hei, tässä on minun passini. Olen menossa Madridiin. Hei, kiitos. Onko teillä vain tämä yksi Roomaan menevä laukku? Kyllä, vain tämä iso laukku menee Roomaan. Ja sitten tämä pieni reppu minun kanssani lentokoneeseen. Selvä. Laittakaa iso laukku hihnalle, ole hyvä. Minun täytyy punnita se. Tässä. Toivottavasti se ei ole liian painava lennolle. Laukku painaa 27 kiloa. Se on 4 kiloa yli sallitun rajan. 4 kiloa yli? Voi ei. Mitä se käytännössä tarkoittaa? Se tarkoittaa, että laukku on ylipainoinen. Ylipainoinen tarkoittaa, että siinä on liikaa kiloja. Teillä on 3 vaihtoehtoa. Okei. Mitkä ne 3 vaihtoehtoa ovat? Ensimmäinen vaihtoehto on maksaa ylipainomaksu. Se on aika kallis maksu. Yleensä iso summa rahaa tällä lennolla. Niin paljon. Se on todella paljon rahaa. Entä toinen vaihtoehto? Toinen vaihtoehto on,
että avaatte laukun ja otatte sieltä 4 kiloa tavaraa pois. Mihin minä laitan ne tavarat? Minun reppu on jo aivan täynnä. 3. vaihtoehto on jättää osa tavaroista teidän ystävälle täällä lentokentällä, jos joku toi teidät tänne. Minun suomalainen ystävä on vielä autossa. Hän odottaa oven ulkopuolella. Se on hyvä ajatus. Voitteko soittaa hänelle ja pyytää hänet sisälle? Kyllä, minä soitan hänelle heti. Sopiiko, että laukku on tässä hetken aikaa? Kyllä, se sopii. Voitte siirtyä hieman sivuun tuonne penkille. Odotan teitä tässä. Soitan hänelle aivan heti. Niina. Suuri kiitos, kun juoksit koko matkan sisälle. Laukku on 4 kiloa liian painava. Auton parkkeeraaminen maksoi 10 euroa, mutta ei se mitään. Kavereita autetaan. Mitä me otamme pois? En tiedä. Mitä 4 kiloa painaa? Täällä on minun talvivaatteita ja kirjoja. Ota kirjat pois. Kirjat painavat aina todella paljon. Ne ovat kovaa materiaalia. Tässä on nämä 2 paksua kirjaa. Minä luen näitä suomen kielen kurssilla. Minun täytyy oppia. Anna ne minulle. Minä vien ne takaisin sinun kotiin Helsinkiin myöhemmin. Mitä muuta täällä on? Tässä on minun isot talvikengät. Tarvitsen niitä, kun tulen loman jälkeen takaisin Suomeen. Talvikengät painavat varmaan yli kilon. Ota ne ehdottomasti pois. Voit käyttää lenkkareita, kun tulet takaisin. Okei. Tässä kengät. Kuinka paljon tämä laukku nyt painaa sinun mielestä? Meillä ei ole vaakaa tässä, mutta uskon, että se on nyt paljon kevyempi. Nosta laukkua itse. Kyllä. Se tuntuu kädessäni aivan erilaiselta. Ehkä se on nyt sallittu. Sinun täytyy mennä nopeasti takaisin lähtöselvityksen tiskille. Aikaa on enää todella vähän. Tiedän. Minulla on valtava kiire. Lentokoneen portit menevät pian kiinni. Minä jään tähän seisomaan noiden sinun tavaroiden kanssa. Mene jo sinne jonoon. Minä juoksen nyt tiskille takaisin. Pysy siinä. Oletteko valmis yrittämään uudelleen? Laitatteko laukun takaisin tälle hihnalle? Kyllä, minä olen valmis. Tässä on laukku. Minun ystävä otti pois 4 kiloa kirjoja ja isoja kenkiä. Katsotaanpa. Nyt paino on 22 kiloa. Se on täysin sallituissa rajoissa tälle lennolle. Upea. Se on upea uutinen. Nyt minun ei tarvitse maksaa kallista lisämaksua. Aivan niin. Tulostan teille tarkastuskortin juuri nyt. Haluatteko ikkuna- vai käytäväpaikan lentokoneessa? Ikkunapaikka, ole hyvä. Pidän todella paljon siitä, kun voin katsoa ulos ikkunasta pilviin. Tässä on tarkastuskorttinne. Lähtöselvitys on tehty ja täysin valmis. Kiitos. Mitä sana lähtöselvitys tarkoittaa tarkalleen englanniksi tai suomeksi? Lähtöselvitys tarkoittaa, että olette virallisesti ilmoittautunut lennolle ja matkalaukku on kirjattu sisään koneen ruumaan.
Ymmärrän. Se on tärkeä sana. Mihin minun täytyy mennä täältä seuraavaksi? Teidän täytyy mennä seuraavaksi yläkertaan turvatarkastukseen. Lentonne portti on numero 27. Entä tarvitsenko vielä passia täällä sisällä? Koska lennätte Espanjaan, pelkkä passi tai henkilökortti riittää. Mutta muistakaa näyttää oleskelulupa yhdessä passin kanssa portilla. Minulla on suomalainen oleskelulupakortti varmasti lompakossa. Se on turvassa. Hienoa. Kaikki on valmiina. Boarding eli koneeseen nousu alkaa kello 12. Hyvää matkaa Espanjaan. Kiitos paljon avusta. Minä todella arvostan sitä. Minä juoksen nyt portaille. Niina, tästä linjasta eteenpäin sinä et voi tulla. Turvatarkastus on tuolla ovien takana. Tiedän sen. Minun täytyy jäädä tänne ulkopuolelle. Ota matka rennosti nyt. Olen todella kiitollinen sinulle. Pelastit minun matkani tänään. En olisi ehkä ehtinyt koneeseen yksin. Kavereita autetaan aina, eikä vain. Pärjäät varmasti Espanjassa todella hienosti. Mutta minä luulen, että minulle tulee outo ikävä myös Suomea. Ja sinua. Minulle tulee varmasti myös yllättävän outo olo oleskella toimistolla huomenna, kun et ole siellä kysymässä Suomen kysymyksiä. Minä lupaan lähettää sinulle WhatsApp-viestin heti huomenna, kun olen turvallisesti perillä Madridissa. Tee ehdottomasti niin. Ja muista tärkein asia. Lomalla ei tarvitse miettiä sekuntiakaan suomen kielioppia. Yritän kovasti rentoutua. En usko, että puhun sanaakaan suomea 2 kokonaiseen viikkoon. Se on juuri oikea asenne. Mutta nyt sinun täytyy mennä. Katso tuota jonoa turvatarkastukseen. Se on valtava. Jono on hirveän pitkä ja näyttää hitaalta. Minulla ei ole yhtään aikaa hukattavaksi. Mene heti matkaan. Hyvää lomaa, Pedro. Nauti Espanjan kuumasta auringosta puolestani. Nähdään pian, Niina. Kiitos aivan kaikesta tästä avusta. Hei hei! Hei. Voitteko ottaa takin pois ja laittaa sen ja repun tähän harmaaseen laatikkoon? Hai, kyllä vain. Tässä on minun talvitakki. Ja reppu menee kokonaan toiseen laatikkoon, eikö vain? Onko repun sisällä mitään elektroniikkaa? Esimerkiksi iso tietokone tai pienempi tabletti? Kyllä on. Minulla on siellä läppäri. Täytyykö minun ottaa se ulos repusta laatikkoon? Kyllä. Läppäri pitää ottaa ulos ja laittaa täysin erikseen laatikkoon, jotta röntgenskanneri voi lukea sen kunnolla. Okei, tässä on minun läppäri. Onko minulla vielä jotain muuta, mitä pitää näyttää? Onko teillä housujen taskuissa metallia, avaimia, kolikoita tai matkapuhelin? Ne menevät myös laatikkoon. Taskut ovat nyt täysin tyhjät. Vain passini on tässä kädessä. Menkää sitten rauhallisesti metallin paljastimen portin läpi, ole hyvä. Selvä. Kävelen nyt rauhassa portin läpi. Ei kuulunut mitään ääntä. Onko se hyvä merkki? Hetkinen. Voisinko tarkistaa teidän laatikossa olevan repun vielä yhden kerran? Onko siellä sisällä jotain vialla? Miksi tarkistatte minun repun uudestaan? Skanneri näytti äsken kuvassa, että täällä on paljon sekalaista elektroniikkaa yhdessä pienessä kasassa.
Antakaa kun avaan repun. Minulla on laukun pohjalla puhelimen laturi ja kuuntelulaitteet. Onko se jotenkin ongelma turvallisuudelle? Ei se ole ongelma sääntöjen kanssa, mutta ne olivat pahasti sekaisin, kuin iso solmu. Halusin vain nähdä ne selvästi paljain silmin. Nyt kaikki on täysin kunnossa. Voitte pakata tavarat takaisin. Kiitos yhteistyöstä. Kiitos teille. Anteeksi Sekamelska, minulla on vain aivan valtava kiire portille. Anteeksi, voitteko auttaa minua nopeasti? Minulla on erittäin vakava ongelma. Totta kai minä autan, mikä on hätänä. Kuinka voin auttaa teitä heti? Minun paperisessa tarkastuskortissa lukee selvästi, että lentoni portti on 27. Mutta siellä portilla ei ole ainuttakaan ihmistä. Se on aivan tyhjä. Hetkinen, katsotaanpa järjestelmästä. Mikä on teidän lentonne virallinen numero ja minne maahan olette tarkalleen menossa? Minä lennän Madridiin. Lennon numero on AY321. AY321 Madridiin. Ymmärrän. Portti on valitettavasti vaihtunut tässä välissä. Vaihtunut. Mitä sana vaihtunut tarkoittaa tässä tilanteessa? Minä en oikein ymmärrä. Se tarkoittaa sitä, että teidän lentokone ei lähde portilta 27. Se lähtee nyt toiselta, täysin uudelta portilta. Mikä se täysin uusi portti oikein on? Lento lähtee aivan kohta. Aika loppuu. Uusi oikea portti on numero 32. Se on hieman kauempana tässä samassa terminaalissa. 32. Miten pääsen sinne mahdollisimman nopeasti tästä pisteestä? Kääntykää heti tästä oikealle. Kävelkää suoraan eteenpäin tätä isoa käytävää, kunnes näette suuren kahvilan. Sen kahvilan kohdalta kääntykää vasemmalle. Oikealle, koko ajan suoraan isolle kahvilalle saakka. Ja sitten nopeasti vasemmalle. Juuri niin, te muistatte reitin. Teillä on vielä tasan 10 minuuttia aikaa ennen kuin portti sulkeutuu pysyvästi. 10 minuuttia. Se on hirveän lyhyt aika. Osaatteko sanoa koneelta, onko jono portilla pitkä vai lyhyt? En valitettavasti näe sitä järjestelmästä käsin, mutta suosittelen vahvasti, että te juoksette sinne ilman pysähdyksiä. Kiitos pelastavista neuvoista. Minä juoksen nyt sinne aivan täysillä. Nähdään! Anteeksi, olenko minä liian myöhässä? Onko kone jo päässyt lähtemään kiitotielle? Ette ole ollenkaan myöhässä. Olette juuri täsmällisesti ajoissa lähtöön. Oletteko te nousemassa lennolle Madridiin? Kyllä olen. Minulla oli suuria vaikeuksia löytää tänne ajoissa, koska portti vaihtui niin myöhään. Portti tosiaan vaihtui poikkeuksellisesti aivan viime hetkellä. Olemme erittäin pahoillamme asiasta. Voinko saada tarkastuskorttini laitteeseen? Tässä on viivakoodi ja minun Espanjan paperinen passi. Koko minun keho tärisee. Olen uskomattoman iloinen, että minä todella ehdin tänne. Kiitos paljon. Näen tästä tiedoista, että lentonne takaisin Espanjaan on valmis lähtöön. Asutteko te muuten tällä hetkellä vakituisesti Suomessa? Kyllä, asun vakituisesti. Olen ollut täällä Helsingissä töissä jo yli vuoden. Minulla on suomalainen oleskelulupa. Saisinko nähdä oleskeluluvan? Me tarkistamme sen aina varmuuden vuoksi, kun matkustatte Euroopan sisällä ja palaatte myöhemmin takaisin rajan yli.
Tässä muovinen kortti on. Minun nimeni on siinä. Pedro Garcia. Kiitos teille. Tämä kortti on täysin kunnossa matkaa varten. Näyttää hyvin vahvasti siltä, että olette lennon aivan viimeisten matkustajien joukossa tänään. Tarkoittaako tuo lause sitä, että aivan kaikki muut ihmiset ovat jo menneet koneeseen sisälle asti? Kyllä. Kaikki muut 200 matkustajaa ovat jo istumassa mukavasti paikoillaan. Menkää nyt suoraan tuota putkea pitkin koneeseen turvallisesti sisälle. Onko minun paikkani siellä ikkunan vieressä, niin kuin pyysin aiemmin tiskillä? Kyllä. Teidän istumapaikka on 14A. Se on hieno ikkunapaikka lentokoneen vasemmalla puolella edessä. Upeaa palvelua. Pulssini lyö nyt kovaa, mutta onneksi nyt voin istua ja hengittää rauhassa. Iso kiitos avusta. Tervetuloa lennolle Finnairilla. Oikein turvallista ja rentouttavaa matkaa Espanjaan. Vihdoinkin perillä. Vihdoinkin omalla turvallisella istumapaikalla koneessa. Hei, onko teillä varmasti kaikki fyysisesti hyvin? Te näytätte siltä, että te juoksitte todella paljon tänne. Hei teille! Kyllä, minä juoksin todellakin aivan koko valtavan lentokentän läpi äsken. Luulin vakavasti, että myöhästyn tältä lennolta kokonaan tänään. Mutta tärkeintä on, että te ehditte ajoissa sisään. Haluatteko te, että minä nostan teidän pienen repun tuonne ylös hattohyllylle pois tieltä? En halua laittaa sitä ylös, kiitos kysymästä. Pidän tämän minun reppuni tässä tilaa säästäen, edessäni lattialla jalkojeni vieressä. Tarvitsen sieltä aivan kohta minun laadukkaat musiikkikuulokkeet rauhoittumiseen. Se sopii oikein hyvin. Muistakaa laittaa vain teidän turvavyö kunnolla kiinni vartalon ympärille. Koneen kapteeni sanoi, että lähdemme ilmaan aivan kohta. Laitan turvavyön heti kiinni sääntöjen mukaan. Laitan lisäksi yhden nopean viestin parhaalle ystävälleni puhelimella. Haluan kertoa hänelle ilouutisen, että pääsin onnistuneesti koneeseen. Tehkää ehdottomasti niin. Muistutan kuitenkin, että puhelin pitää laittaa lentotilaan suunnilleen 5 minuutin kuluttua turvallisuuden vuoksi. Pääsin viime hetkellä sisälle. Katsotaanpa. Jep, ja Niina vastaa ihan heti salamana. Hyvää ja ihanaa matkaa. Teillä on ilmeisen hyvä ystävä elämässänne, kun hän välittää noin paljon. Onko kaikki nyt täysin valmiina paikallaan ennen nousua ylös pilviin? Kyllä, asiat ovat erinomaisesti. Nyt otan tästä laukun vetoketjun auki ja otan vähän vettä pullosta. Ottakaa ihan rauhassa. Meillä on vielä muutama minuutti aikaa ennen kuin koneen ovet suljetaan ja lähdemme. Hetkinen, mitä ihmettä? Mitä ihmettä tämä outo esine on? Tämä esine ei ole minun. En tunnista tätä ollenkaan. Putosiko teiltä kenties jotain tärkeää? Vai onko laukussanne täysin väärä esine, mikä on outoa teille? Minun repun todella syvällä pohjalla on kirjekuori kätkettynä vaatteiden alle. Erittäin pieni, kova, valkoinen kirjekuori, jota siellä ei aamulla ollut. Ehkä tuo ystävänne, se jolle viestittelitte juuri, laittoi sen kirjeen sinne mukavana yllätyksenä salaa, kun te pakkasitte tavaroita. En usko. Hän auttoi minua vasta äsken terminaalissa uudelleen pakkaamisessa, emmekä silloin koskeneet minun asioihin tässä repussa. Ja katsokaa tätä etulaitaa tarkasti. Tässä kirjekuoressa on joitakin outoja virallisia suomalaisia isoja ja punaisia leimoja. Ja minun virallinen nimi on kirjoitettu sinisellä musteella ja käsin siihen päälle isolla fontilla.
Se näyttää todellakin melkein joltakin tärkeältä viralliselta kirjalta valtiolta. Osaatteko sanoa, tunnetteko te tuon omituisen käsialan kirjaimet? En tunne ainuttakaan näistä kirjaimista. En ole koskaan nähnyt tällaista hidasta käsialaa koko elämässäni Suomessa asuessani. Minä en 100% varmuudella laittanut tätä kirjekuorta tänne yksin asunnollani. Haluatteko te yrittää avata sen kirjeen nyt tarkistaaksenne asian sisällön? Voiko se olla jotain todella vaarallista? Minä en todellakaan tiedä, uskallanko minä tehdä niin nyt tässä paikassa. Kuka tuntematon henkilö on oikeasti voinut avata minun laukun takanani ja laittaa tämän asian tänne pohjalle ja salaa? Ja ennen kaikkea, mitä tämä vaarallinen tai pelottava ihminen todella haluaa minusta tällä hetkellä?